Moi. Joo, lavalla ollaan. Idyllinen järvimaisema on takana. Ja sain tikit tänään leuasta pois, niin vielä laastari. Tässä on autoharrastajia tänne kokoontunut vähän se. On se kyllä. Se on symppa. Nyt tuli, niin, nyt tuli päästö sille, että taas kärryä pienille siellä on. No, ovi auki vähän aikaa. Pesä on tuolla. Elä päästö siellä piiloon. Yksi meni jo piiloon. Elä säikytä. Ei tuo onneksi niin paha ennen. Jos sulla on pitkät ja lyhyet, niin. Tuossa ihan nurkassa on pesä. En niistä vaan lopuviin jokin, mutta on kuitenkin periaate on. Jonkunlaiset valot. Niin. Elä unohda päälle, ettekä niinku mulle tänne. Artsi joutui hakemaan minut unohi äitillänä valot päälle tuosta serrissä. Ei se startannut ennen. Kyllä. Jarruvalot ja pelit.
Mitenköhän johonkin vappuajoihin niin kävi siirtokilivet hakemassa? Se varmaan vaatisi jonkunnäköisen kanta-auton siihen, että se saisi siirtokilivet. Pitäisi olla katon lavalle ja toinen istuisi sitten tämän auton kyvissä siellä lavalla. Jahtorin lavalla sopi käydä ajamassa vaikka minkäneköisen paraa. Niin. Ulkulokko, että sopi sen kaiken. Niin. Ei huvittaisi kyllä enää kyvissä olla. Tuossa nimittäin. Siinä pitäisi olla semmoiset vanhat lentäjälasikin. Niin! Niin pitäis ollakin. Nahkakypärä. Ei varmaan huomiota jäisi jossain hienommassakaan autotapahtumassa. Ei, no se ei. Kun tämä on sen verran erikoista, niin monikin kahtoo, no mikä ihme tuo on, niin se pitää käydä kahtomassa. Niin. Erikoisuudellaan jäisi varmaan mieleen. Ja varmaan johonkin vanha elokuvankin kävisi. No kyllä, todellakin. Olisi joku vanha-aikainen auto. On se olevinna joku vanha-aikainen. Ehkä tiisu, kun rupeaa elokuvaa tekemään, niin joutuu vuokraamaan. Koko ajanhan tässä tehdään videokuva. Niin. 23 vuotta oli. Niin. Ja mustavalko elokuva. Niin. Kuusmalli. 2023. Niin. No, kahville nyt. Se on vaan jännä juttu, miten... On Tyynijärven selkä. Siellä näkyy tuo mylly. Myllytestissä nyt. Sammuu jo. Hittaasti sammuu. Vai sammuuko ees? Ei se mitkäs sammu. Ei se vielä sammunutkaan. Minä katsotaan, että se sammuu. Aika sako. Niin. Niin. Ei sitä kovin katsinut kyllä tuon pakoon. Tässä tässä on mukava tunnelma, kun tää tälleen tärryttää. Vähän kuin junaa. Voi leikkiä tuon junassa. Ja polttoaine on aloitus kiinni. Se vaan pyörii. Lähdetään taas kotiin ja päin. Artsi on kuskina. Kuljettajaksi pääsin tämän joukun tai niin. Mitenkä vaan. Hirmu matka. On tulla vähän synkkää pilvejä. Ja vielä minkälaiselle joukulle pääsit. Niin. Kyllähän tällä jonnekin näet tuossa levon täys tankki. Niin. Rivissä. Rivissä on kaikki. Isännät on rivissä. Niin. Siinähän ne autot on rivissä. On ne kyllä hienot. Japanilaista kauneutta saatiin. Niin. Ja kato vähän ikkunasta sisälle. Ai että. Siellähän takapenkilläkin mahtuu olemaan. Onko näissä ihan samanlaiset
Tää on jännä, kun tässä on näitä mustia osia. Siinä on vähän vähempi loppu takapihalla. Ai niin, sulla on tämmösenä takaosa. Mitä siellä on tuossa oikein nuo? Onpa hieno. Saaks tätä aukasta? Se ei varmaan oo auki. Niin musta ei näy muuten nimittäin. On hienon näköinen. Ai hyvänen aika. Niin nämä, täällä nuo jutut. Me kato, onko tuo? Näkyvämpi kuva, että näkyy se kokonaan. Joo. Aika erikoinen. No on. Oh, tää on ihan erilainen kuin tuo toinen. Mä olisin vähän vuosimallin eroja. Mitäs vuosimalleja nää nyt? Ne on muuten kuitenkin aika samannäköistäkin, mutta tässä on enemmän kromia ja tuommoista. Tää on vanhempi. Amerikani on vuosimalli 77. Okei. Okay. Kaliforniasta tultu aikoinaan Suomeen. Kaliforniasta? Ja niitä ei ole koskaan niin kuin virallinen maahantuoja tuonut. Joo. Kaikki on yksityiset henkilöt. Joo, eli näitä ei ole monta varmaan täällä. Ei niitä hyvin monta. Me veikkaan, että joku 10 kappaletta, olisiko kaikki. Oho, on kyllä hieno. Harran jästä, miten hieno. Semmonen. Oh. Mutta mitä nuo on nuo jutut tuolla? Siellä on turvakaaret on takana. Ja sitten on niin nuo nelipistevöitten kiinnitykset ja akku on siirretty takakonttiin. Joo. Niin siellä on kaikkea tommoista. Niin, painojakauma on saatu paremmaksi. Joo. Mm. Onpa hieno. Onko sulla kauan tää ollut? En muista. Kyllähän se aika pitkä. Olisiko joku 5-6 vuotta? Joo. Mm. Jännät nuo peilitkin. Mm. Onhan näissä paljonkin eroa, vaikka ensin näytti aika samanlaisilta. On kyllä jännästi. Mikäs vuosimalli Juho tässä oli? Tuo on vuosimalli 90 ja se on tuommoinen 3 litraa turbotarka. Ja joo. Se on ollut mulla 8 vuotta. Niin, mie muistan kun tuli niin. Sulle. Se on kyllä ihan kuin pakasta vejetty. On. No, jos se kerran 8 vuotta on ollut, niin sitten mulla on 7 vuotta ollut. Niin kuin aika lailla vuosi. Niin, niin. Niin, niin. Mm. Niin te olette Toyota-harrastajia molemmat. Mm. Kyllä. Vannoutuneita varmaankin. No. Eikä se huono harratekohe ole. No ei. Pitäisköhän me on nyt Toyota. Avensistähän me kyllä haaveilisin. Onhan kans sulla vähän. Toyota tuolla. No onhan mulla yksi Toyota. Niin on. Pieni Toyota. Mulla on vähän iso. On ne kyllä. Tuossahan onkin Toyota Supra. Onhan se hieno. Niin oliko näissä samankokoiset koneet vai erilaiset? Kyllähän se tuossa Suprassa on pysynyt. Aha. Viivalle sitten. Ei, kyllä ei viivalle tarvii lähteä. Eikö? Ei myös semmosia harrastuksia. Ette niin. Katsotaan eroja. On niissä aika paljon. On. On, on. On todellakin. Tää näyttää paljon täyvemmältä. Yleensä vanhoissa on niin vähemmän kaikkea. Niin. Jostain syystä. Siis ne on vähän erilaisia. No se mikä tässä on, niin totta, tämähän on 90-luvun moottori tässä. Ai jaa. Että se on Toyota Soarerista otettu tuo yksi JZ ja se on sitten istutettu tähän. Joo. Näitä JZ-tekniikoita näissä selikoissa nyt Suomessa niin muutamia on. Joo. Mm. Erikoisen näköinen. Sanoisin, on. Että tehokkaan näköinen. On tehokkaan näköinen, vaikka me ei kyllä ymmärrä mitään, mutta asiasta. Mut silti on tehokkaan näköinen. On niin paksuja putkia jotenkin, että. On. Muutama työtunti jo tämän näköinen. Itse en ole kyllä tehnyt tämä ettei oikeastaan mitään muuta kuin rahoittanut, että ne on. Niin. Ihan toiset kaverit sitten, mitkä on tämän rakentanut, kun ei, joo. Ei aika riitä eikä osaaminen mulle. Niin, mutta ajo on nautinto. Kyllä. Sehän se on tärkeintä. Nimenomaan. Ja tää on sitten tämmönen tosissaan. On tosi paljon erinäköinen.
Vähän niin sitten aika alkuperäinen kone, mutta joo. Sisältä nyt en näe ehkä ihan. No, sisältä on viritelty. Enemmän muuta. Totta kai. Pitäähän se viritellä. Olisi se kiva tämmönen urheiluautokin. Mutta käytännöllisyys on se käytännöllisyys vähän muuta on. Toista niin, kuin kyllä. No niin, tietysti. Se on selvä. Mutta nääpä on ne kruiseluautoja. Kyllä. Kyllähän ne on. Vähän ehkä hauskanpitolaitteita. Niin. Eri päin muuten aukeaa näkyy teillä nuo. No se on. On, siinä on rivissä monenlaista. Monenlaista autoa rivissä, tuo Citroen tulee niin. Laitimmaisena on sitten vähän. On mallina edustettuna. Niin, on. On. On, että minkälainen voi olla auto. Niin. Se voi olla nopeita, se voi olla ihan tolokuttoman hidas. Sitikka kyllä on semmoinen. Jos on yleensä aina vähän erilainen se auto, niin, se kumminkin tuopi hymy. Niin. Ketkä näkee sen niin. Auton, niin hymyilyttämään. Niin on. Että tuo mun. No niin, kyllä näin. Että monenlaista, se on tosi. Ja kunhan se on vaan massasta poikki. Niin, se on tärkeää. Kaikki näistä omalla tavalla on. Kaikki on. Se on autoharrastaja. Se on. Monenlaisia autoja voi harrastaa. Ihan nämäkin autot on kyllä nämä ilikkiä viet tuonne näytille ihan minne. Kyllä ilikivä. Kyllä ilikivä. Niin teillähän on niitä, aina niitä juttuja Toyota-hommissa. Niin onhan niitä. Tapaamisia. Niin, kyllä. Tällä hetkellä nyt en kerho itse kuulu, mutta niin. Kuitenkin, että on edelleenkin olemassa. Joo. Se on niin kuin Toyota-porukalla on omat kokoontumisajat. Sitten on tämä Nissan Datsun porukka, niillä on omat. Ja sitten on myös niin yhteisiä, että mihinkä on kaikki japsi. Niin. Harrastajat tervetulleita. Finjai-tapahtuma, mikä on niin kerran vuoteen. Se on kaikkien japanilaisten autojen vuosikokoontuminen. Onko se jossain missä? Se pärittää, että niin kuin johonkin se japsikerhoon kuuluu, niin sen jälkeen voi Finjai osallistua. Se on ihan sama, että mikä merkki. Kunhan vaan johonkin kerhoon kuuluu. Tieskö minun Starletilla? Oliko se Timo missä tänään vaan se Finjai? Niin, minun Susi Starletilla lähti. Se oli nyt siellä Nyyssänniemessä siellä. Keunkuulakosa. Keunkuula, niin. Hitsi, kun ne on aina niin kaukana. Niin. Hauska olisi. Elokuun 19. Joo. Niin. 18-19 päivä. Niin. Joo. No, on se mukava, kun tuolle niin kuin merkki tommosiakin on. Kyllähän se on. Mihinkäs tuolla minun uudella autolla pystyy osallistumaan? No sitä en tiedä, mutta sehän voi se. Klassikko. Mutta onhan sulla Toyotakin. Klassikko Motor Show. No niin. Ehdottomasti. Motor Show'un lähtee. Siis. Kyllä. Ja niin kuin sanoit, sehän on hyvä. Vappuajoihin. Vappuajoihin ja niin. Niin. Mutta siis. Mie sanon, että ehdottomasti se on saatava jonnekin tuommoisen klassikin touhuun tuommoinenkin. Niin, se on tosi mukava. On. Ja varmaan reunat jätty kotiin. Tapahtumia on ihan mihin vaan voi viedä tuommoisen auton näytille. Se kyllä herättää hilpeyttä. Niin, on sinne japanilaisiakin osia ja on sinne monen muun mailla. Niin, eli periaatteessa pääsee mihin vaan. Kyllä. Eikö sinne jenkkivehkeistä ollut kansa? Eikö sinä ole? Niin, kyllä. On. Monella se osa. Joo. Ainakin yksi merkki, mikä ei tietoisesti niin pöykeutti sinne etäjä olla. No se. Teppo pelasti päivän toi sitiikan osa. Niin, niin lattiamatot, eikö se ollut? Sitiikasta. Jotta sentään ranskalaistakin. On se. Ja ranskalainenhan se on se Bernardin moottori. Niin, ja sekin vielä. Se kyllä yllätti se vääntö. Kävi sen testillekin. No kyllä. Se on ihan jäätävä. Se on hirmu miellyttävä. Oh. Ei se niinku oikeastaan ota niinku millä tavalla onkensa kytkinen nostessa. Se vaan pyörii. Jännä. Sitä monikin luullut, että 8 heppästä hän pitää kaasuttua hirveesti, että se jaksaa liikkeelle lähteä. Ei se aina niin ole. Niin. Se on tarpeeksi paljon sitä massaa, mikä pyörii. Mm. Ja se alusta.
Ai että me tykkäsin sitä. Se on mukava. Ja se nitinä. Se nitinä on mukava. Se likan penkkien jälkeen tuntuu vähän semmoisella pehmeemmältä. Se on jotenkin hirmu rento meininki istu. Tuossa just tehän mietin, niin jos pääsis joskus asfalttitietä pitkin ajelemaan, niin siinä ei ainakin katkemat ei tunnu missään. Ei varmaan. Ei kyllä se jysää. Ei. Sen ihan se oli semmoinen tietoinen valinta, että koitin saada sen mahdollisimman vetreiksi alustan. Ja en niin kuin, tarkoituksellekaan minkäänlaisia iskunvaimentajia siihen, että se tulloo semmoinen, että se keinu ja on, että se on vähän semmoinen vanhahtava tyyli. Kyllä. Siinä on kyllä hyvin. Niin. Issäkin tulloo kaata muuta. Niin, sitä mennä tätä piitulle. Lähti joosin. Mihin se ehde mene koneen huoneeseen? Tämä on liian rento. Joo. Ilman painetta. Pielää mesi. Onko hieno auto? Hieno on, hieno. On hieno. Pitäähän se nyt kissannikkaa ottaa. Niin. Tää sen kierrejousella tai vääntösavalla stekkä, niin tahto, että se ei mene tuonne. Että muuten tulee loppusta pomppimisesta. Ei saa hypätä autoihin, ei. Kelepo se sukra. Kelepo. Niinhän se käpi merkkaamassa. Niin, se käy, että minä olin tässä. Seuraava. Et hyppää! Et hyppää. Katohan, ota. Ei, nyt ei kiinni tuo. Ei varmaan. Sotkevia, tulee hiekkoja. Niin. Miekään antamassa ruokaa sille, niin se lähtee. Tuota äänet. Autot lämpenemmän. Niin kuin oli äsken puheen tuolla kahvipöydässä, että pitää moottoria. Kyllä se on tärkeää. Niin. Tärkeää on lämmitys. Ei ihan suorita käsin. Ääni ei kuulukaan tuossa ennen. Niin, ei kuulukaan, niin. Vähän kuuluu hörsyttää. Herää sieltä auto. On. Nätti se mennessä. Niin on. Sitä ei ole kuvata. Nytkö uskaltaa jo kaasutella? Niin, kun on tällä lämmöt jo niin. Niin. Kone kestää sinne. Hiipä vielä katon tästä sisältä, kun sinä olet sinne. En äsken tahtonutkaan sinne. Joo. On se kyllä hieno. On se kyllä hieno. Tämmönenhän tämä. Hyvä tuoksunenkin. Toyota vanha tuoksu. Niin, se vanha Toyotan niin. Tuoksu. Kyllä se on hyvä tuoksu. Ei siitä pääse mihinkään. Hörpöttää. On paksu putki siellä ja molemmilla. Tarkasti tuo auto. Niin. Pitäähän se kahto, pitää minunkin mennä kahtomaan. Siinä on aika erinäköinen tuo. Katson tätä vähän hienon näköinen. Ai miten nätit on nuo värikkit tuossa. On. Sullakin kuitenkin tuossa on samanlainen tuo mittari tuo. Niin kyllä. Tuo juttu. Mikä mittari tuo? Laajakaistalampe. Okei.
Selvä. Heppo taas saa niin paljon etumatkaa, ettei kiinni oikein. Ette tuo sitä enää saa. Aja tähän turvallisesti. Kiitos käynnistä. Kiitoksia. Ja tulkke vaan uudestaan. Kyllä me tullaan käy. No niin. No niin, heippa. Moi. Ei vitsi, kun on hienon näköisyys. Pitää vielä kuunnella, kun mennään tiellä. Ei tajuta nähdä, tästä näkyisköhän tielle tuosta. Siitä näkyy sen. Se on mennyt vähän tuossa. Kärrin välistä niin pienpätkä näkyy sen tiellä, mutta ei sitä paljon. Lehtiä on tullut tuonne. Niin. Mutta äänet tulee varmasti. Siinä on se pienpätkä, mikä tiestä näkyy tuonne nyt sitä kun katsoo. Niin, ootapas nyt kun mie en tuota. Mutta ei ne vielä oo. Kohta ovat. On mulla kiikarissa se. Tulee joku muu auto. No nyt ovat tiellä. Siinä mä ekaan jo. Sinne menivät. Joo, olipa mukava vierailu. Kyllä. Piimenä sypätä koneetilla. Eihän sitä nyt kissat ruppettuu kimmaan. Joo. Niin on. Mukavia peliä. Kyllä. Puhtia varmasti on riittävästi kummassa. On, kyllä olisi mukava tuommoisella vähän väättää. Mm. Vähän rekvisiittaa.